Tervetuloa takaisin Rautaryhmään. Täällä jatkaa Esa ja Vesa. Machine Men vai Children of Bodom? No, Machine motherfucking Machine Men, kyllä. Men of Bodom. No. Ainakin tänään mä painoin mun digiboksista sitä nappia. Tiedätkö te se nappi? Nappi. Niin, se näytti, että Machine Men on tänään vieraana. Joo, mä itse asiassa Se kun kattelin huijasi olisiko se Ilta-Sanomat ollut, niin siinä oli, Machine Men näyttiloma Et televisiossa. sä ois vähän rystinyt taas näitä hommia. Ei nyt ei laiteta tätä mun piikkiin, mutta Ai voidaan lähettää terveisiä Mihinkäs piikkiin tää sun laitetaan? TV:n tiedottajalle. No niin. Oho, on se Kiitos. se. No niin, terveiset, menikö ne perille? Moi moi. Noin, hyvä. No, vieläkö jaksaa? Ei jaksa enää. Teillä oli... Äsken puhuttiin näistä homohommista. Jätetään ne kumminkin toistaiseksi sikseen, ellette halua välttämättä kertoa, mitä siellä Torontossa No tapahtuu. sulla on vissiin nää homo-hommat aika tärkeitä. No, on mulle helvetin Joo. tärkeä juttu. Noista Mutta otetaan viiksistä päätellen, niin ne on aika läheisiä sulle, mutta... kyllä, kuten Saksa Joo. hevikin. Joo. Jatka vaan. Mutta teillä oli sellainen pieni toive, että me voitaisiin ottaa tämä meidän suloinen tuottaja Sonja mukaan lähetykseen. Kysytäänkö häneltä? Sonja, ole hyvä. Käännetäänkö kameraa tuonne? No Sonja, ollaan nyt hyvä. Sonja Peremmälle. Tule tänne istumaan. No siis Olen ei me yhtään pahoilla. niinku ihmetellä, mutta Myöhemmin. myöhemmin. Okei. Lupaus. Joo. Puhutaan vähän Toimii. ajankohtaisista asioista välillä. Te olette muutaman päivän päästä lähdössä vähän katselemaan uusia kappaleita. Miten paljon on matskua kasassa jo? No siis se on oikeastaan mennyt silleen, että me ei olla oikeastaan koskaan oltu se bändi, joka esimerkiksi kirjoittaa samaan aikaan kun me rundataan. Siis on sitä yritetty, mutta ei se vaan kuulla, että se on mun mielestä paremmin niin keskittyä yhteen asiaan samaan aikaan, että sillä selvä. Ja nyt kun me tuossa joulukuun, tai itse asiassa just ennen joulua lopetettiin rundaaminen, niin mä nyt oon niinku kattonut himas neliraiturilla vähän niinku kamaa, että se on niinku nyt lähdössä, niin se on nyt lähdössä silleen käyntiin, että meillä itse asiassa piti olla niinku tammikuun vapaa, mutta en mä nyt pystynyt olemaan vapaana niinku kirveelläkään, tuli vaan pakko ottaa keihäskät ja ruveta vähän kattelemaan, mutta siis silleen, että se tulee vähän pikkuhiljaa ja nyt niinku mun mielestä paras juttu on se, että tällä kertaa meillä on enemmän aikaa kuin koskaan aikaisemmin, koska siis se on aina ollut sillä, että meillä on hirveä vitu stressiä aina, Viimeistä tuli vähän kiire. Joo, niin. No siis onhan nyt ollut mun mielestä niinku ainakin viimeiset 3 levyä silleen, että tulee hirveät kuumotusta. Niin, et nyt on niinku, niin, nyt on enemmän kyllä aikaa. ammattireiskat tekee niinku hyvää kamaa paineen alla, että... Siis joo, ja siis onhan kyllä se jossain tapauksessa niinku jeesaakin, että tulee Niin, painetta. Mut mun mielestä on niinku jees, että saadaan ehkä vähän lepoakin, koska niin, sitä nyt on ollut silleen 3 vuotta putkeen, että kukaan ei oo levännyt sekuntiakaan. Et, niin. Ehkä ihan fiksu ottaa vähän rennommin välillä. Joo, no siis mä voin sanoa, että 2 vuotta sitten mä en olisi sanonut, että joo, että se on fiksua, mutta kyllä mä nyt on sitä mieltä, että se on ihan oikeesti. Äijät alkaa tulla vanhoiksi. Joo, Tästä kato, paska. kyllä Me oltiin... se- No siis, Katsotaanpa Olli, että kummat meistä oli yli... se on kerkko. Kerkko, sori. Niin ei saa. Onko siellä semmoista niinku SCCO? Ei, siis Kersso. Ei, se on Kersso. Se on se, niin. Sersso. Serso. Niin, Ai se alkaa C-llä. Joo, näin mä. Totta Koska kai. se asunut 2 vuotta Meksikossa, niin lähtee siitä. Joo. Niin siis, että oikeesti, että mitä vittua mä olin sanomassa. Niin, että jos saisit ollut viime vuodesta yli 7 kuukautta ulkomailla rundilla, Totta. niin mikä oli sun tämänhetkinen niinku viiksitilanne? Saattaisi olla jotain ihan muuta. No, Voi olla, että tämä jos puhe mä tulisi saan niin selvästi, kun tässä olisi sellainen rihmasto. Hei, Serso. Joo. Jos osaa korjata niinku tähän, siis tää on siis niinku vuodesta, siis 67. 6 kuukautta pelkästään Jenkeissä ja loput 4 kuukautta jossain muualla, eli 10 kuukautta 12 vaan pelkästään rundilla. Siis sitähän se oli. Oliko se sitä? No oli, plus ja sitten vielä 2005 Niin. 3 Risat. Niin. Et olihan se nyt aika saatana monen rupeama. Okei, jatketaan levynteosta vielä kohta lisää. Otetaan tähän väliin. Tuolta tuli kysymys, että mikä olisi ehdottomasti paras bändi, minkä kanssa haluaisitte rundaa?
jos olisi mahdollisuus valita? No, Voiko se olla elävä tai kuollut Mun puolesta se voi olla ihan mitä vaan. pantera? niin. Mun mielestä se aina oli Slayer, mutta me ollaan just Niin, no se on vedetty tehty, pari niin. rundia niiden kanssa, että jos elävä tai kuollut, niin Pantera on varmaan aika hyvä vaihtoehto. Joo. Minkälaista muuten oli vetää Slayerin kanssa samoilla rundeilla? Aika saatanan väkevä. Vaikka se nyt sulle kuulukaan, mutta Ai niin, no se on tosiaan totta. Joo, mutta no siis se oli se, että mun mielestä se oli hienoa se, että me saatiin se mahdollisuus lähteä sinne, koska me tosiaan puitiin sitä mahdollisuutta, että me ehkä lähettäisiin Ozfestiin tai sit ei. Mut sit me saatiin toi offeri tuolta Slayerin managementilta, että nyt niinku tulee tää, mikä on niinku uusi juttu, mikä ilmeisesti tulee jatkumaan, niinku tää Unholy homma. Et niinku lätkäällä niinku lämpää Slayeri. Me oltiin silleen, että haloo. Slayeri. Okei. Ja mietin nyt siis no siis vuoden Ozfestin pääbändi oli Disturb. Mikä siis no okei, no mun mielestä on hyvä bändi, mut siis Kela on nyt oikeesti niinku Disturb, Slayer. Mikä se nyt vittu lähet Slayer ihan oikeesti. Siis se on ihan selkeä juttu. Ja siis se oli helvetin hieno, koska mun mielestä niitten, siis ei ainoastaan ne jätkät, mut myöskin niinku niitten just managementti ja niitten crew ja niinku kohteli kaikkia silleen helvetin hyvin. Et joka ikinen bändi sai niinku hyvää, tiedätkö, hyvää meininkiä, et sillä niinku ei ollut mitään egoja lentelemässä niinku pitkin niin. paitsi sitten tietysti Teikäneen mutta Niin se joo, mutta se on tietysti ihan eri, mut siis joo. niin ja siis sun ego oli Niin, ihan, siis no. sulla vittu on niin valtava, että se vaatii niinku ihan erillisen No, siis trailerin, mulla on oma rekka Legolle ja kaikkea. niin joo, totta joo. Mut se oli ihan hyvä näin. Joo. No mut anyway, mut siis ei oo mitään muut kuin vaan positiivista sanottavaa. Ja sit se myöskin, että me päästiin siihen Euroopan jatkojutulle, niin se oli hieno juttu. Okei, vähän asiaan liittyen. Tuolta tuli äsken kysymys, mitä mieltä olette Megadethista ja Dave Mustainesta? No ennen kuin sä sanot yhtään mitään, niin mä haluan sanoa yhden asian. Joo. No, siihen semmoiseen levyyn asti kuin Rust in Peace. Mä dikkaan Megadethista vähän helvetisti ja mä dikkaan Dave Mustaineista kitaristina. Tosin siinä oli ehkä parempiakin jäbiä niinku Chris Poland tai Marty Friedman. Mut sen jälkeen se musa ei tehnyt mulle niin paljon kuin aikaisemmin. Ja se mitä Dave Mustaine nyt on aikaisemmin sanonut aikaan, niin siihen mä nyt en halua kommentoida yhtään mitään. Ja nyt tää tulee tää sun... Anna tulla nyt sitten. Mikä? En minä tiedä. No siis jotain se sä on olet se- sanomassa. Sunhan se piti tietää. No ei kai. Dave Mustainen viimeaikaiset edesottamukset ei ole hirveästi vakuuttanut mun henkilökohtaista sielun elämää, mutta se ei näin mä kuulu tähän mitenkään. No okei, no mun mielestä joo, tuo oli erittäin kauniisti sanottu. Kiitos, kiitos. Eikö joo, Niin, oikeesti, joo. kiitti. Joo, mä dikkaan kanssa. Joo. Joo. No sä dikkasit kanssa, joo. Mä olin kanssa ihan sama. Mä yritin olla jotenkin tosi asiallinen Kyllä sä ja kaikkea. olit. Joo, Kyllä kiitti. olit, joo. Kiitti. Hyvä. Mä yritän poimia tuolta mielenkiintoisimmat kysymykset, mitä tulee. Tällainen tuli äsken tuolta, että jos te muuttaisitte yhteen, niin mitä siitä tulisi? Meidän piti muuttaa yhteen Hollywoodiin ja sä voit vittu todellakin kuvitella, Jos se on edelläkin plääni. Niin, no okei, me edelläkin ollaan muuttamassa yhteen Hollywoodiin, mutta sä voit kyllä tajuta, että sun piposta olisi kärrynyt viimeisetkin on rippeet siinä vaiheessa, kun me oltais kannettu edes niinku Aleksin souva sisään, että se olisi niinku... Voin kuvitella. Niin, no niin. No okei, no Hollywoodin, okei, siis se olisi mulle niinku 6 kuukautta ja hautajaiset. Long Beach, niin se olisi ihan lungia. Niin. Mut Me joo. oltiin tosiaan oikeesti, me oltiin muuttamassa yhteen West Hollywoodiin, mutta Herra Jumala. se, että kuinka nopeasti siellä niinku suomalainen mies ryyppäisi itsensä kuollakseen, se on hyvin nopeasti. Epäilemättä. Hei, otetaan asumisjärjestelyistä vielä sen verran. Teillä oli jossain vaiheessa Progiksena homma loma-asunto Sloveniasta, mihin oli sitten mahdollisuutta lähteä aina vähän jäähdyttelemään. Mitäs tää Progis etenee?
Mikä vitun loma on tuossa Sloveniasta? En mä ainakaan kuullut. Äijät ei muista mitään. Kyllä itse mä muistan tän. Sun on pakko muistaa, koska sulla on sieltä ollista Rolexi kädessä. No kyllä mä sen muistan. Siis En mä mistään vitun lomaa. Slovenia on hieno, Okei. oikeesti tosi hieno maa. Se niinku, että... Siis se oli yllättävän hieno maa. Joo, et niinku kaiken maailman niinku tsekit ja ihme paskamaat siinä ympärillä niinku... What have you? What have you. Mutta niinku... Slovenia itse asiassa on tosi hieno maa ja siellä on tosi hienoja niinku mestoja ja... Kyllä me myös vaiheessa katseltiin niitä... What have you. What have you? Oikeesti Okei, eiköhän tää asia on loppuun käsitelty näiltä No se osin. joo. Palataan